that bitch down. Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa opiskellaan modeja neljännen jakson pariin. Mulla on niin alkuajoissa, että mä lisäsin kyllä kaksi modia tähän, mitkä ovat mekanismi ja Ender IO. Mekanismin mä ihan vain näin faktoriblokkien takia, näihin meidän pitää, ja plus oren, olikohan se 7-kertaistamisen orien takia. Se on sen verran monimutkainen asia, että se on ihan hyvä ottaa alussa mukaan, kun me ruvetaan tekemään enemmän ore-generaatiota. Mutta tällä kertaa me ainakin Ender IOsta tehdään basic kapasitaattorit. Mä oon laittanut tarvittavat kamppeet tänne chestiin varmiksi. Eka me tarvitaan näitä basic kapasitaattoreita. Me tehdään 8 näitä basic kapasitor-pankkia. Jokainen näistä ottaa 100 jo aika paljon virtaan. Me tehdään näitä 8 kappaletta. Näin. Meillä on tossa eka resepti, mikä tarvitaan, ja noin. Voila, 32 basic kapasitaattori. Oho, tuli röyhtäisiä hikka yhtä aikaa. Mielenkiintoinen kokemus. Nyt me tehdään basic kapasitor-pankkeja. Pumps, 8 kappaletta. Sitten me halutaan nämä pois täältä, ehdottomasti. Nää on muuten hyviä, mutta nää ei ole multiblock-ratkaisu, niin tää vaatii hirveätä kikkailua tai virransyöttö näihin kanssa. Muuten hyviä, muuten mä tykkään näistä. Nyt meidän pitää käydä täältäkin hakkeen se yksi kerä. Näin. Pum pum, pum pum. Nää ovat multiblock-ratkaisu nämä. Ja näissä asetukset löytyy täältä ja 8000 outputti ja inputti. Me halutaan inputti tuohon. Me olisi saatu se vaikka tuolla hammerillakin. Laitetaan tähän kohin LV-virekonnektori. Okei, me pystytään enemmänkin syöttämään virtaa. Miksi me otettu näitä jo 2 mukaan? Näin. Nyt tänne tulee 180 RF per tikki, mikä ei ole todellakaan huonosti. Miksi me mukaan saatu sitä toista konnektoria? Okei, meillä on hyvä perusvirtapankki nyt tossa ja meidän pitää upgradeata meidän uunit ja kaikki tässä. Pikkuhiljaa kaikkea tehdään tällaista ja lisäällään modeja. Kovasti olette pyydelleet, että mä olen tehnyt sinne listan niistä, mitä mä aivan satavarmasti otan. Meidän pitää saada tänne outputti. Me halutaan se tonne ylös. Tuonne ylös. Outputti laitetaan sinne ylös. Siihen shut. Tuohon vipuun niin me pystytään säätelemään meidän virrautta. Me saadaan 8 miljoonaa RF, mitä mä äkki laskin tossa tähän varastoitua. No siinä, tässä meillä on vähäksi aikaa virta. Mutta me ei haluta näistä luopua kapasitaattorista. Ei missään nimessä. Mitäs mulla noita on? Me halutaan näitä lisää. Okei, käytetäänpäs vähän meidän hempseedejä. Ja mennään meidän ekuluvat Eklansi 3 pöydälle. Okei, me tarvitaan LV. Tarvitaan teikäläisiä ainakin vielä 4 lisää. Sitten tarvitaan teitäkin lisää. LV-konduitteja oikein paljon. Mikäpä sitten sinne, niin me pystytään teitä vaihtamaan. Otetaan teitä kunnolla lisää, niin me ei tarvitse huolehtia. Sitten me halutaan nämäkin virrat käyttöön tästä, kyllä. Mutta me tehdään se vähän eri tavalla. Koska meillä on täällä sen verran näitä paaleja. Näitä, kato, vesipaaleja. Tai näitä vesikonnektoreita. Näitä on 4 kappaletta periaatteessa tuossa, niin me hyödynnetään näitä. Nyt me ei saa virtaa tästä ollenkaan. Nää muuten toimii tikapuina, mä hoksasin. Mä oon rakennellut hirveitä torneja näihin turhaan. Lyödään nämä tähän päälle näin ja me halutaan sut. Okei. Okay. Saat output erinomaista ja susta tulee sitten oranssi, mikä oli inputti. Näin. Me halutaan laittaa nämä kumminkin näin, niin me saadaan tätä virtaa tältä talteen. Blue oli muistaakseni outputti, jos mä oikein muistan. Se mitäs tulee nyt kohtuullisesti virtaa. 125 RF. Okei, katkaistaanpa. Okei, annetaanpa nyt olla ja laitetaan nämä ja okei, se meni toisin. Just samalla lailla kuin tässä, että oranssi on blue on outputti, oranssi inputti. No niin. On 3 niitä vielä jäljellä, niin kiivetäpäs tolpan nokkaa kuin apina ja no niin, sinne tolpan nokkaa. Eikö me pitää eka rikkoa toi. Sitten me voin kiivetä tolpan nokkaa. Okei, rikotapas nämä täältä eka ja otetaan nuo meidän virrasiirrot tohon ja tälleen. Ensimmäisenä kuntoon nämä. Tolpan nokkaan nämä ja
olla apinoita. Katsotaan varastoja, käytetään kaikki hyödyksi mitä meillä on, vaikka... Onkohan näillä muuten edes EMC-arvoa? No ei, energivalue, joo. Okei, blue oli inputti. Niinku outputti, no! Oranssi oli inputti, blue oli outputti. Ärsyttävää välillä nämä modit. Blue oli outputti ja oranssi inputti. Okei. Tuohon ja tuohon tällaiset. Sitten me käytetään vähän meidän kaapelia vetään tänne. Sitten me halutaan tuohon vielä yksi boksi tähän näin. Me halutaan boksi eikä tippua alas. Tarvee kapasitaattori siihen. Noin. Sitten otetaan kokonaan pois. Yritettäisiköhän me tuosta ottaa päältä pois. Joo. Sitten tähän tuli oranssi ja tänne blue. Tälle puolelle. Näin. Näin. Me halutaan varastaa mahdollisimman paljon kumminkin tätä virtaa tässä. Näin. Ja tänne tulee tämä viimeinen. Joo. Ja mitä varmaan tehdään? Nämä nyt vaan laitetaan tähän sen takia, kun me voidaan laittaa. Ihan vaan sen takia. Tänne tuli oranssi. Tänne tuli blue. Okei. Blue ja hei, tästä pohjista myös pois kampet. Joo, sussa ei olekaan. Ja sinne ja sitten vetä vähän LV-kableja. Mä tiedän, että ne tuottaa periaatteessa enemmän virtaa, kun nää pystyy siirtämään nämä LV-kablet, mutta meillä on vielä valmiita menemään sinne isommalle virrantuotolle. Katsotaan paljon, jos nyt me saadaan tältä virta. Miksi sitä tulee nyt noin vähän? 24. Oranssi oli... Blue oli outputti. Okei. Okay. Teistä pitäisi koko ajan kulua sitä tällä hetkellä. Ja nyt tämmöistä teet toisinpäin. Meillähän on se manuaali tähän, niin katsotaan sitä manuaalista. Kun en muista. Oliko se just toisinpäin tässä modissa? Oliko, missä se manuaali mulla olikaan? Steam. Me ei muuta ruveta Flagspearinkin seuraavassa osassa tutustumaan. Overview, Constant Power, Vice and Generous. Basic Wiring. Okay. Not the rest example the best blocks connect until the relays only take fires to same type that already connected will. Okay. Basics when generally connect the input value on each wire maximum transfer rate bla bla bla. Can be output to need a single fire allowing to continue. Capacitors, transformers. Non-HV. Okei. Okay. Capacitor server and extra can use a hammer at just the comfort itse. Sitten blue designated inputti. Blue on inputti. Niinhän se menee, hän menee toisinpäin. Justiinsa näin. Käännetään toisinpäin. Blue on inputti. Blue on inputti. Apua. Kohta tulee monsu hyökkäys mun tuurilla. Blue on inputti. Niinhän se menee. Blue on inputti. Oranssi on outputti. Okei, se on nyt oranssilla. Ok. Okei, sieltä lähti. Blue on inputti. Okei. No voi herra jästäs näin monttujen ponttujen kanssa mulla. Olisiko mulla jotain blokkeja? On mulla kopleja tossa. Ok. Sä oot nyt oranssilla. Blue. Sä oot blue, blue, blue. Blue, blue, blue. Oranssi, oranssi. Blue. Oranssi.
Blue ja oranssi. Nyt näillä pitäisi tänne tulla kohtuullisesti virtaa. Tämän takia meidän tarvitse ihan heti huolehtia sitten virran puutteessa. 255. Apua, zombi äkkiä sänkyy nukkuu päivä. Näille meidän pitää keksiä paremmat paikat. Ehdottomasti, niin me tullaan nyt purkamaan tässä jaksossa. Siirretään vähän tuonne meidän laboratorioon. Mä teen sinne toiseen huoneen, missä me ruvetaan automaattisesti tuottaa noita kaikkia. Kahvi on niin hyvä aina. Sänkykin pitää. Meidän pitää tehdä joku makuutelu. No, menkää tortsisi. Mulla on täällä, mulla on niin vähän täällä, että on järkeä ottaa 5 tonnia. Itse asiassa tota on kyllä niin paljon, että me pitää hakea vähän kyllä spotleja. Jos otetaan stäkki niitä, niin... Sitten me rikotan. Jestas! Lakipiikki. Glass. Okei, otetaan näitä 16, niin pitäisi riittää tuohon kaikkeen. Joo. Pitäisi riittää, sitä oli niin vähän niissä, että näin pitäisi riittää. Näin talteenottoon täältä. Joo. Vieläkin tuo grafiikka pukittaa tossa, että se ei muutu miksikään. Noin. Saatiin 8 lisää. Nyt me puretaan nää ja me siirretään nää uuteen paikkaan, tuonne kellariin. No meidän päärakennuksessa, missä me ruvetaan automatisoimaan näin tuotto ihan suosiolla. Ja Enderion mä myös farmiblokkien takia laittoin, farmisysteemien takia laittoin tähän. Bootcraft on tulossa. Mun pitää vähän tutkia sitä, että onko siinä retrogeni, että pitääkö se aktivoida konfigeista ja tällaista kaikki pikkusta pitää tehdä. Ihan tällaista pientä kaikkea kivaa ja Railcraftia on toivottu. Se kyllä sopisi tähän modipäkkiin hyvin tai tähän opiskella modeja, koska siinä on paljon semmoista, mitä mä en itsekään osaa. Mä pidin tässä nyt päivän pari vähän vapaata. Mä julkaisin 1 päivä 4 videota, joka sisälsi V-login, missä mä menin lupaamaan, että ensimmäinen päivä mukaan tulisi videota, mutta joo, mulla tuli yllättäviä menoja ja yksityiselämän asioita siinä, mitä piti hoitaa, niinpä... Oho, syödänpäs välillä. Num, hyvää leipää! Kaikenlaista olette kivaa pyydellä, että modeja ja Blood Magickii. Meidän pitäis tää varmaan ja opiskella modeista. Aina kun me tehdään semmonen isompi multistruktuuri, niin kuin tuo krussuri, niin mulla tulee tutoriaali siitä. Tai teemme jotain monimutkaisempaa. Ja mappihan teillä on ladattavina kummiskin siinä. Ja Namelesscrafti mulla siirtyy täysin singleplayeriin. On myös tulossa FT Infinity Evolved Expert Mode Let's Play. Serveripelailuna, mutta se tulee olemaan semmonen, että mä varmaan 1-2 viikossa maksimissaan julkaisin, että 1-2 viikossa saatte vaan jakson siitä, mikä varmaan rupee vituttaa monia, koska ei olekaan semmonen, että hei, mä halutaan joka päivä. Fuck you! Totta, siltä ei mennyt yhtään blokki risähtänyt. Nää creeperit, ne on niin kirous mulle, kun olla ja voi. Monia... Mitä mulla on hyvin tuttu, olette pyytäneet, mutta pitäis vähän katsella semmosia modejakin, mitkä ovat mullekin uusia. Blackstart Steamiin me ruvetaan ensi kerralla värkkäämään. Mä koitan nyt ensin saada tähän näitä Word-generaatiota aiheuttavia modeja, tai jos ei ole samanlaisia oreja ja vastaavia. 54, joo, niitä on... Niin. Ja se, jonka jälkeen me semmoset, mitkä ei aiheuta Word-generaatiomodeja, ruvetaan lisäilemään enemmänkin. Minkäpäs te sinne. Sut me voidaan siirtää sieltä. Siirtää sutkin sinne. Näin. Ja tällä sarjalla on... tarvitaan uusi pikki. Niin mehän otetaan se täältä. Me harrastetaan meidän vaihtoa. Pikäks. Paljonko sulla on mukaan energivaluja? Big X. No X on se energivalue. No mitä nytten? Onks tää bugannut taas tää Ecolotection se kolmonen? Pitääkö mun oikeesti olla vaihtaa tänne Project E? Mikä olisi Ecolotection se kakkonen periaatteessa? Project E. No meillä onneksi on rauta, niin me craftataan uusi pikkiä. Me myös laitetaan tälle EMC-valueesta tässä samalla. Mulla itse asiassa saattaa olla tuolla. Eikö mulla mukaan? Puuta! No nyt on kaiken huippu. Mulla ei puuta mukaan tuolla. Mä olin mukaan tuovinani niin tonne puuta biosestiin, mutta enpä ollutkaan. Stick! Wood. Okei. Nyt meillä taitaa olla isoja ongelmia. Miten sä et mukaan osaa tätä? Ähä,
Mulla on vähän tänne pukata tuo. Nyt musta alkaa tuntua, että me vaihdetaan se Project E tänne, mikä tarkoittaa, että kaikki mitä me ollaan tehty Ecula Texas 3:lla ovat täysin turhaa ollut. Okei. Näin. Iron Pickillä, no actions energy value. Okei, okay, Iron Ingotilla on 256, 512, 518, 568, 768. Laskikohan mä oikeas piki EMC value. Mulla itse asiassa pitäisi olla tulla, mä laittoin tossa, mulla pitäisi täällä olla on at itemi. Sitten tälle nyt 768. Eikö se ole 3 × 256, 512, 700, 712 + 56, 768 mä äkkiä lasken. EE3H. Mulla on EE3 helpperi tässä, minkä avulla mä pystyn attaamaan näitä 68. Eikö se ollut se? Noin. Ja sitten meidän pitää kirjoittaa EE3H Regen. Mä en tiedä, heittekö tänään. Nyt meillä on tällä EMC-arvo. 768 on pikin EMC-arvo. Oh. Aina mulla on ohtunut stickit siihen laskea. Mikä on 2 tikkuja, 4 siihen + 8. Mitäs me laitettiin? 768 + 8, 776. Noin. Noin numberik vielä. 776. Ja sitten me otetaan taas täältä tää Regen. Näin. Nyt meillä pitäisi olla tää EMC-arvo. Ja se pitäisi nyt löytyä täältä, koska mä oon opettanut sen tälle. Pik. Ei löydy. Joten me uhrata meidän pikki ja opetetaan se tälle järjestelmälle. Me otetaan sut pois sieltä ja sitten me pistet odotetaan tässä ja opetellaan. Musta tuntuu, että mä laitan sen toisen Ecula Texas moden tähän ihan vain sen takia, koska tää on niin buginen. Täältä pik. Noin, kiitos. Tää on niin pukinen, että tää aiheuttaa mulle ongelmia. Eli just kuten näette tossa, kun tää unohtaa näitä asioita, ja mä oon yrittänyt tulla opettaa paljon paljon. Tein tänne kato toisen huoneen noille hommille. Missä se oviakko? Ok, tuohon me kaivetaan 2 syvennys, 3 × 3 kaikki. Tähän me halutaan, ok, lasketapas monta, kun meillä menis tähän. Ties yksi väli, 2 menee perässä tämä seinusta, joo, me laitetaan tähän pari näistä. Joo, että tällään. Tällä kertaa me ei opiskeltu mitään monimutkaista, kyllä, ikävä kyllä, koska me pelataan tässä samalla ja FTP Infity Evolvetti kun alkaa, niin tota noin, niin sehän on expert modella se serveri, eli se varmaan tulee samana päivänä kuin tämäkin jakso ulos, molempia saatte sille päivälle. Ihan vain sen takia, että mä saan sarjan aluille. Se on ainoa syy. Vielä joo, me voidaan vielä ottaa blogin verran tästä. Ja mä katson, mitä muita modeja meillä olisi tuolla, mitä me voitaisiin laittaa. Halutaanko me tähän, kummat me halutaan tähän? Me halutaan KK-venet tähän. Sitten me halutaan vastakkain nuo blastburnaset. Tämän takia mä tykkään näistä KK-veneistä vähän enemmän kuin railcrafting. Vaikka näissä onkin pienempi tämä tuotto, niin periaatteessa tai pienemmän tuottaa sitä gretoso-oiliin. Nämä on parempia, kun näissä ei tarvitse miettiä, että jääkö tuonne reikä keskelle vai ei. Toi tuli väärin. Toi tuli väärin. Ne ovat nyt kyllä generoituneet, mutta sitten. Du-du-du-du-du. Näin. Sitten oli yksi väliä ja sitten me laitetaan tuohon toinen blastvurnase tähän näin. Ja sarja tulee kyllä jatkumaan mahdollisimman aktiivisena. Mä seuraan noita teidän modiehdotuksia, niin niitä tulee jatkuvasti. Herra estäs, niitä tulee nopeammin, kun mä ehdin niitä kirjaamaan, eli mulla saattaa jotkut mennä ohi. Mutta mä toivottavasti, että katsotte sen modilistan. Mä laitan myös jokaisen videon sen mun uutta näyttistä varten sen lahjoituslinkin. Mun näytönohjaaja rupeaa olemaan nyt suurin ongelma mulla koneessa. Mulla ei mikään muu ongelmana koneessa kuin uusi näytönohjaimen tarve. Joten mulla jää tosi paljon uutuuspelejä nauhoittelematta, tai edes mulla kannattaisi ostaa sen takia, kun ne eivät toimi minulla kunnolla. Ja ei, en ole ostamassa konsolia, en ole hommaamassa konsolia, vaikka se loppujen lopuksi, periaatteessa ehkä tulisi loppujen lopuksi aikaa myöten halvemmaksi.
sitä ei tarvitse päivitellä, mutta PC:llä pystyy tekemään niin paljon muutakin. Ainakaan näillä näkymin mä en ole ostamassa konsoli, mutta ehkä joskus tulevaisuudessa, kun ne hinnat laskee alle 500. Mulla on joskus ehkä varaa haaveillakin siitä. Plus mun pitää ostaa telekkarit ja kaappauskortit ja kaikki. Noin. Ja noin. Ja nyt me relogaataan, niin meidän pitäisi saada ne tänne. Mulla on testimaailma ja tutorialmaailmat tuolla. Mihinköhän se generoi sen etuosa? Juhu, ihan oikeesti. Mikä sä tänne taakse sitä generoinut? Et voinut olla niin paskaman, et. Se generoi sitä mihinkään. Okei, haetapa stone! Stone. Ei, mullahan on sitä täällä muuten smeltattunakin. Pitäisi olla. Niin me ei tarvitse sitä hakea sitä. Se enempää. Minkäpäs te sinne, potlet sinne. Teikäläiset, mikohan mulla kuolia täällä jossain. Mulla pitäisi olla kuolia. On. Sitten paristakin kuolia heti smeltautumaan. Tai muuntumaan. Rauta mulla on vähän ongelma, joten me katsotaan. Mekanismissa on meillä automainuri, joten me ei tarvita mitään kuoruja tai mitään vastaavia. Mä vähän enemmän tykkäänkin siitä mekanismin automainurista enemmän. Joka se nyt generoi, koska tullaan ulos. Annetaan hetkeäkään olla. Single. Noin. Noni, nyt ne toimii. Dodi, nyt meillä on nämä. Tadaa, meillä on seinät petettynä. Tänne me varmaan tehdään jotain. Mä ajattelin, jos me kehitettäisikö Ender-ajoissa on Ender-io. Täällä on kaikenlaista tällaista Photovoltaicselli. Mikä tämä on? Solar Bros. Must produce Daylight Hours. Must have a clear line of the sight the sky. Energiaa löytää. Jestas, silloin EMC-arvot valtavat. Joo, mutta mä katson sitä Project E:tä ja mä kokeilen, saataisko me se tähän suoraan ympättyä. Mun ei tarvis tätä Ecolotex 3 poista. Nämä Ecolotex on se, että mä haluan tähän sen takia, että meidän ei tarvitse mainata niin hirveästi. Project E, mun pitää katsoa, kuinka hyvin se toimii. Toimiko se yhteen tämän... Taasko meillä on yö? Onko? Joo, ne siirtää RF:nsä kaikki tuonne. Erinomaista. Tämän mä haluan varmistaa, että mä varmaan sen Project E:n tähän vaihan ennemmin. Tää on niin... Tämä on kumminkin tää... se EE3 on vasta beta-vaiheessa. Pahimarhan on tämän kehittäjä, joten hän on kiireinen perheensä sun muiden kanssa. Hän ei ehdi päivittää sitä kovin teheään. Mutta tekee kumminkin erinomaista työtä tehnyt tähän mennessä, joten mä vaihan varmaan sen Project E:he. Backuppaa kyllä savet ennen sitä, että kumminkin ja... voi herra, jästäs meillä olisi puolivälissä. Meidän pitää kyllä parantaa tota meidän virrantuottoa. Mulla on muu... Mitä helvettiä tossa on menossa? Tadaa! Mutta silleen... Kaikenlaista. Tarvitaan, onko meillä sänditilä? Meillä on klassi. Miksi me tehtiin niitä klassipotleja? Sieltä. Mutta hei, tulevaisuus näyttää tämän sarjan tulevaisuuden. Nyt ei tullut pätkeä yhtään, vaan me saatiin kaikki tehtyä tällä hyvään pätkään. Tuli vähän lyhyempi jakso, mutta mä varmaan hyvällä tuurilla saan tämän tälle illalle tele ulos, ennen kuin mä rupean sitten NFTP Infinity Evolvettia nauhoittelemaan, missä oli, mun piti jo nauhoitella sitä, mutta sillä oli serverillä ongelmia ja... Kato, jos mä saan sen tälle iltaan ja tämän jakson ulos. Siksi mä teen vähän lyhyemmän. Mä toivon, että muistatte painaa sitä tykkäänappia, muistatte jakaa, kerrotte mulle modiehdotuksia, kommentteja siis vaan tulemaan. Käytte katsoa sen modilistan kumminkin, että mitä siellä, onko teidän ehdotus ja siinä toimen modeissa vai onko se jo modipäkissä. Mä tulen sitten loppujen lopuksi julkaisemaan konfigit tästä, jos mä tuun tekemään jotakin vanilja ulkopuoliseen muutokseen. Mä tuun julkaisemaan konfigit sitten sarjan lopussa, että te voitte itse sitten... niin myös pelailla. Modilistastahan te pystytte itse asentelemaan, Forgehan on helppo. Kaikki löytyy tutorialit, kun vähän googletatte netistä, mutta multa niitä tutorialita tuskin tulee asennuksesta. Mutta mä toivotan kaikille aivan mahtavaa uutta vuotta. Mä toivon, että muistatte painaa tykkänappi, muistatte jakaa ja kommentoida ihan uuden vuoden kunniaksi. Muistakaa olla aivan mahtavan aktiivisia taas, niin meille tulee aivan mahtavasti kampetta. Tai no, mä pidän välillä taukoja, välillä tulee videota, mutta se on ihan minua normaalia. Mutta muistakaa tykätä, jakaa ja kommentoida. Ehdottomasti kommentteja modilistaan. Lisäillään modeja sitä mukaan, kun minä näen mieleisiä. On monia overpowered modeja lisätty, mutta näin minä toivotan teille kaikille
Moikka moi! Ja hyvää uutta vuotta ja uusia kujeita!